Alajärvi kahdesta sarjapisteestä. Lähdetään tuosta Samista liikkeelle. Sanopa oma käsitys, miten tässä pelissä näin kävi? No, Alajärvissä löi tottuna niin riittävän paljon juoksuja. Että kolmen alla siinä ekassa sisässä, niin näytti lamaattavan meidät, josta tuli kyllä oikein urakalla virheitä ihan, ihan laikoista lähtien. Että, tämä oli tyypillinen meidän tämän vuoden peli, että valuu hiekkakesistä. Alus hyvä ja sen jälkeen tuli niin kuin aika paljon myös semmoista, että niin kuin otettiin vähän jopa niin kuin omia valtuuksia siellä, että niin kuin lyöt ratkaisut oli semmosia, että niin kuin ei ollut ihan nyt. Se oli pelikuri oli. Vähän pelikuri oli kyllä kadoksessa toisella jaksolla, että onko se sitten sitä, että tuska kasvaa vai onko se mitään, missä mitään mitään. Oletko tyytyväinen tähän yleisilmeeseen, joka seuraava oli, joukkue oli tässä? No, ei varmasti kukaan ole tyytyväinen. Miten se korjataan? No kyllähän tämä on niinku sille vakava keskustelun paikka ihan kaikkien kesken. Että huonompi pelejä alla, niin vastustaja saa jonkun juoksun eteen, niin se heijastuu heti niinku semmoisena pelkona, joka näkyy mun käsittääkseni mitä ulkopuolelle juuri tuolla, mikä se oikein uskalletaan tehdä. Näin mä tulkitsin. Mennäs Mattiin. Sanoppa sinä oma käsityksesi tästä ottelusta, oma kommenttisi. Ja miten analysoit tätä peliä oman joukkueen kannalta ja minkälainen vastustaja Hyvinkää oli? No, shokki alakuhan siihen tuli ja heti takamatkalta pelaamaan ja ei pystytty pelaamaan niin kuin omaa peliä ja se on myöskin sitä, että ei niin kuin suoritusten laatu sitten riittänyt, ettei me saatu siinä niin kuin tilannettakaan. Eikä semmoista peliä niin kuin ollenkaan pyöri, sanotaan tämmöistä tavallistakaan peliä. Ja sitten sillä tavalla kaksijakoinen, että no mehän saatiin sitten siihen alakkuuden muutaman juoksun ja semmoista vähän henkeäkin. Ja se riitti sitten siinä toisella jaksolla, kun kysyit tuosta, että mitenkä tahko, niin ehkä siinä vähän semmoista niin kuin Sämpy tuossa kuvasi, että hiekka valuu sitten sormien lomasta ja niin pikkusen se niin kuin olo tuli semmoiseksi, että tässä kyllä ollaan niin kuin mukavasti tässä hommassa mukana, jos tämä niin kuin superiin tai kotareihin menee, että tuntuu, että sieltä ei semmoista niin kovaa puristusta sitten tullut tänä päivänä. Että hirveän tyytyväinen on ja kaivattiin kyllä. Tämmöistä peliä kaivattiin ja tämmöistä voittoa kaivattiin kyllä niin kuin joukkueena. Se yksi juoksu sitten superissa tällä kertaa riitti. Ja ulkopeli oli koko peli semmoista, että ei ihan katastrofaalista, mutta että ehkä kuitenkin nousujohteista sanotaan näin. No Kari, sulle hyvä peli niin ulkona kuin sisälläkin kovilla tehoilla. Ja sanoppa sinä oma kommentti tästä pelistä ja se, että miksi te voititte. No, ensimmäinen jaksohan käytännössä meni niin ensimmäisen vuoropari, ei me saatu siitä minkäänlaista ihmistä päälle. Jopa vähän näytti sitä lamaantuneelta ja Matti sinne pitikin palopuheen. Rauha oli ihan aiheesta. Ei ollut kyllä ihmisten kelottavaa se ensimmäinen jakso meidän pelistä, mutta toisen jakso oli hyvä alku. Siihen 3-0 ja jopa vähän yllättävän vaisuun hyvin käydä toisella jaksolla. Ne kävi samalla kuin meille ensimmäisellä jaksolla. Sitten taas superissa vähän kaveri antoi kyllä siimaa meille aika paljon siinä omalla sisävuorolla. Että riitti se yksi juoksu, vaikka tuli palautuva ajalla. En ole sitä uskonut. Ihan mukava vaihtelu itse tuo numero 3 toisella jaksolla, kun ei koko kautena tarvinnut olla. Niin vaatii aika paljon keskittymistä, mutta se ihan hyvin meni. Minkälainen se Matin palopuhe oli?
semmoinen, että eihän täällä kehtaa olla kahtottajan peliä. Se on ihan totta. Aivan ilmeisesti, että koko ajan Karla puhunut mitään. Meiltä puuttuu ilo ihan kokonaan siitä hommasta. Mikä tällä kaudella on ollut, mutta positiivista on se, että viime kaudessa olisi hävitty ensimmäinen jakso, niin kertaakaan ei voitettu peliä enää. Meillä on jotenkin tullut enemmän selkärankaa siihen, että pystytään kääntämään tiukkaa tilalta meille. En tiedä, miten se ulkopuolisen näyttää, mutta itse olisi minulla ollut joka pelissä ainoa mahdollisuus. Kiitos. Tahkon Lati. Vähän samat sanat kuin äsken tuli Karillekin, että loistava sisäpeli ennen kaikkea. Sulla oli 7-7 aina kentälle, kun tuli tilanne. Mutta miten tässä näin kävi? Niin, ei. Älä toista näitä eroja. Älä toista enää. Mä oon kuultu se jo. Okei. Okay. No, ekalla jaksolla tehtiin sovittuja asioita ja toisella jaksolla sitten Sämpyki sanoi, että tuli virheitä sitten itse kullekin siellä sisällä enimmäkseen sitten, ja muuten ulkopuolisen virheethän se sitten ratkaisi lopulta, että ei kai tässä kummosempaa. Uutta matoa koukkuun. Kysymyksiä Herroille ja Krouville. Pasi Terhi, ei mitään. Matti Lähemää. Okei. Näin ollen tämä palaveri on päättynyt. Tuomarille ei ole varmaan mitään. Sitten tuossa on ollut hyvää kotimatkaa teille sinne jonnekin.